Tehdään sitten vielä vähän teoreettisempi symbolinen esitys raja-arvon määritelmälle. Ja tehdään se sillä tavalla, että, että, otetaan joku joukko, vaikkapa nimeltään A, joka on reaalilukujen joukon osajoukko. Eli reaalilukujoukkoa esimerkiksi monesti piirretään x-akselina, niin sieltä voitaisiin ottaa joku, esimerkiksi joku väli vaikkapa vaikkapa miinus kolmosesta esimerkiksi seiskaa, näin. Tai tuo A voisi olla koko tuo joukko R myöskin. Mutta joka tapauksessa oleellista on se, että meillä on siellä A-joukossa joku piste X0. Näin. Ja F A-sta r funktio. Eli F on semmoinen funktio, jonka määrittelyjoukko on tuolla Tämä määrittelyjoukkona on joukko a ja sitten maalijoukkona on reaalilukujen joukko. Ja tällöin raja-arvo, kun x lähestyy x0, on olemassa seuraavalla ehdolla. Eli raja-arvo x lähestyy x0 funktioista f on olemassa, mikäli toispuoliset raja-arvot, toteuttaa seuraava ehdon. Ja mikä se ehto on? Se ehto oli se, että vasemmanpuoleinen rajaarvo ja oikeanpuoleinen rajaarvo arvo pitää olla yhtä suuret. Eli jos funktion kuvaaja kulkee jotenkin noin ja tuossa on piste, pidetään sinne x akseli noin ja tuossa on x0. Ja sitten tuossa kohtaa on se tarkastelupiste, eli vasemmanpuoleinen raja-arvo ja oikeanpuoleinen rajaarvo arvo pitää olla samat. Funktion arvon siinä pisteessä ei välttämättä tarvi olla sama, se saa olla myös eri. Eli kunhan vasemman ja oikean puolimman raja-arvo on samat. Eli tällöin raja-arvo x lähestyy x0, f on olemassa, mikäli toispuoliset raja-arvot toteuttaa sen ehdon, että x lähestyy x0 vasemmalta, eli vasemman puolimman raja-arvo fx on yhtä suuri kuin x lähestyy x0 oikealta funktiosta f, ja tämä on joku luku a, joka on reaaliluku. Eli jos tämmöinen ehto toteutuu, eli että vasemmalta tuleva raja-arvo ja oikealta tuleva raja-arvo on samat, eli lähestytään samaa korkeusarvoa riippumatta siitä, mikä tuo funktioarvo siinä kyseisessä pisteessä on, niin tällöin funktiolla on olemassa raja-arvo kohdassa x0. Ja tähän sitten muutama esimerkki raja-arvon määrittämisestä. Ja tehdään tämä määrittäminen nimenomaan kuvan kannalta nyt tässä vaiheessa. Sitten se symbolinen, symbolinen tavalla laskennallinen raja-arvon määrittäminen tulee myöhemmissä videoissa. Ja tehtävä on että kuuluu, että määritä kuvaajan perusteella funktion raja-arvokohdissa x1, x2, x3 ja x4. Ja tehdään noin yksi kerrallaan, eli a-kohta. Lim x lähestyy x1 tuosta funktiosta, olko se vaikka nimeltä f, eli fx. Perusteella funktion f, merkitään se sinne. No, eli raja-arvo x1. No. Vasemmanpuoleinen raja on noin 8, oikeanpuoleinen raja on about 6, mutta koska raja toispuoliset raja-arvot ovat eri suuret, niin tätä ei ole olemassa. Eli raja-arvoa x1 ei ole olemassa. B-kohta. Raja-arvo x2. Vasemmanpuoleinen raja-arvo on noin 4, ja oikeanpuoleinen raja on noin 6, raja on eri suuret, siis toispuoleiset raja-arvot on eri suuret, joten lim x lähestyy x2, fx ei myöskään ole olemassa. C kohta, raja x3. Vasemmalta lähestytään, niin lähestytään arvoa 4 korkeusarvona, ja oikealta kun lähestytään, niin myöskin lähestytään korkeusarvoa 4, joten x lähestyy x3, fx on kuvan perusteella noin 4. Ja sitten vielä d-kohta, eli raja-arvo kun x lähestyy x4 tuolla, ja siellä ei ole katkosta edes kuvaajassa, no ei se mitään. Me voidaan lähestyä vasemmalta puolelta ja oikealta puolelta, ja Pikkasen yli kahdeksan on tuo korkeusarvo tuolla x nelosen kohdalla, eli x arvo 2, yn arvo noin. Sanotaan, että se on 8,2 vaikka. Se on suurin piirtein sitä luokkaa noin 8,2. Eli tuolla tavalla määrittää kuvaajan perusteella funktion raja rajaarvo.